Sellainen kiva tuolla on muuten tyhjä loosti tuolla perällä tuolla. Niin. Kivat sulle. Me ollaan viettämässä täällä vapaa-aikaa. Mikä sun ongelma nyt on? On ongelma se, että mä voin tulla tänne samana chattiin tänne juttelemaan teidän kanssa. Tervetuloa. No niin, kiva. Mennään tuonne, kato, kun tuolla olisi ihan vapaa se on nice. Perällä, niin menee, että olisi sun löpötystä kuunnella. Miten tämä ero siitä, että tässä olisi joku ihminen mun kanssa? No, voihan tässä olla joku seuraaja, joka nauraa ja se pystyy juttelemaan mitenkään. Ihan samalla lailla. Ihan samalla lailla, että jos sä löpötät ja me nauretaan, että täällä löpötetään. Kyllä. Tää musa tässä taustalla. Ihan sairas klippi. Ihan sairas klippi. Toi on ihan vitun tree heading. Toi pappa oli ihan vitun tree heading. Se näytti vielä vähän tree headingiltä. Silleen loukii. Ei paha, vitu komea äijä. Mut silleen mitä vittua, lepätä vaan. Se on nice. Tossa olisi kiva loossi. Mitä se meinas ton loossille? Ahaa, semmonen yksit, ahaa. Meni tunteisiin kuin oma muija pöydässä kattoo Jypen liveä, siis jep. Ihan salee se. Joo, nyt Jyppe vitun komea äijä, tiedätkö? Niin se on se papan vaimo kattonut Jyppeä vähän sillä silmällä, niin pappa on tullut tuohon jotain lepettää. Lepetän vaan. Vittu pelle, se on mun loossi. Se on nice. Se on nice. Joo, me voidaan tulla tuolla vähän kovaäänisesti, yhtä kovaäänisesti juttelemaan kussin. Me ollaan ravintolassa. Ravintolassa kyllä, puhutaan. Kyllä, joo, mehän voidaan täällä niinku nauraa ja sekoittaa sun juttuja ja täysin. Kyllä, juuri näin. Siis naurakaa vaan, jutelkaa vaan. Joo, ei mitään, niin lauletaan vähän välillä. No laulakaa vaan. Joo. Onko nyt vähän ongelmia? Onko se vähän liian humalassa? Pitäisikö mennä kotiin vähän lepää? Joo, yhden olun jälkeen. Joo. Ei siltä ei näytä. Ei todellakaan, mutta se ei tiedä, että joo. Tänne pitää olla vapaa-aikaa ja tuolla on ihan hyvää tilaa, että silloin no me sinne istuu. No, mene sinä sinne, vaikka sinä vingun mulle. Joo, sä vingut. Sinä siinä vingut. Joo. Ota se olut käteen, ole hiljaa. Joo. Ota säkin ihan vaan niinku rauhallisesti. Mä oon ottanut ne rauhallisesti, otut siihen. Joo. Kuuntele vaan varkaan. Pappa niin vähän testotti tohon. Miten se testottaa? Tässä bisse käyttä, ole hiljaa. Ole vittu hiljaa ihan oikeesti. Ihan... Ole vittu hiljaa, se on nice. Ah. Se on nice, se on nice, nice. So nice, so nice. Nice.